Samalla kun saatellaan Ponilähdön kolme parasta kunniakierrokselle, on ilo ja kunnia kutsua jälleen kerran Juha Hänninen lausumaan. AMR-rauti on 75-ravien Oulu Express-ravien avaussanat Oulun kaupungin puolesta. Olkaa hyvä. Ladies and gentlemen, Saara Vennar. Selkeästikin huomaan, että mikrofoni toimii niin kuin täällä AMR-rautiolla aina kaikki. Minulle on annettu suuri kunnia tuoda tähän arvokkaaseen hetkeen Oulun kaupungin tervehdys. Ja täällä tänään taistellaan Oulu Express, mutta myös Heinäpään herruudesta. Eli me kaikki hevosurheiluystävät tiedämme, että Oulussa ja Heinäpäässä on kasvanut, syntynyt ja kasvanut paljon aivan erinomaisia, maailman kärkeä olevia raviohjastajia, ja tänä päivänä ratkeaa, kuka on Heinäpään herra tässä raviohjastajien arvokkaassa kisassa. COVID-19 tautia ei ole vielä lyöty täydellisesti Suomessa eikä Oulussa, mutta olen aivan erityisen iloinen siitä, että yhteiskunta on sen verran vapautettu, että niin teitä on täällä runsasjukuisesti mukana rakkaan harrastuksen parissa, ja tämmöinen yhteen tuleminen, yhdessä oleminen on äärimmäisen tärkeä asia meille kaikille. Se on parasta syrjäytymisen ehkäisyä, eli olette aivan erinomaisessa paikassa ja erinomaisessa hetkessä sen suhteen. Tämä yhteen tuleminen myös tuo Oulun kaupungille elinvoimaa, vetovoimaa ja pitovoimaa. Se elinvoima tarkoittaa sitä, että ropisee kassaan myös Oulun kaupungin kassaan rahaa, ja myös sitten se vetovoima, eli ihmiset tulevat käymään, niin jotka eivät ole vielä täällä asumassa ja viihtyvät täällä rakkaan harrastuksen parissa. Kiitän Pohjolan hevosystäviä ja aivan erityisesti toimitusjohtaja Sirkkaa siitä tärkeästä, arvokkaasta ja merkittävästä työstä, mitä hän ja Pohjolan hevosystävät on tehnyt Oulun, oululaisten ja koko Pohjois-Suomen hyväksi. Tervetuloa Ouluun, Capital of Northern Europe!